No niin, se olisi sitten. Nyt sitten alkaa ole jo ilta, eiku päiväkahvia, vähän melkein iltapäiväkahvia tässä, kello hiipii kohta 13.38. Kaksi tulee kello kohta ja se on kohta päiväkahvin aika, sitten vähän semmoinen päiväkahvin aika. Ja mä keittelin jo kahvit valmiiksi tohon termariin, nyt kahvia vähän termariin tässä, keittelen tässä justiin. Ja mukavasti siellä aurinko paistanut tänään, ihan mukava ulkoilusää, mutta liukasta, erittäin liukasta ulkona on. Niin liukasta ulkona on, vaikka siellä on mukava sää, mutta pitää mennä aika lailla kieli keskellä suuta siellä ulkona, kun siellä on liukasta. Muuten siellä on mukava ulkoilusää, mutta kun liukasta on, niin pitää mennä varovasti siellä. Kun mä kävin roskiksillakin, niin pitää mennä varovasti. Nyt mä kaadan vähän tästä kahvia termariin. Saa kahvia. Tossa mä jo eilenkin sitä, mä en sitten viittinyt, kun kello oli niin myöhä jo. Kun kello oli vähän jälkeen. Se oli vähän jälkeen yksi. Tai se alkoi tulemaan yksi jo kello. Mitä se kello sitten oli, kun mä ajattelin, että tässä alettiin, että mä hetken katsoin sitä ykköstä. Sitä Hitman ykköstä, että pystyykö mä pelaamaan sitä VR-versioon, niin mä sain sen laitettua päälle. Ja sit mä rupesin katsoa sitäkin systeemiä, että miten mä saan nauhoituksen päälle. Se lähti nauhoitus päälle, hienosti lähti nauhoitus päälle, että se nauhoittaa videoa, että se nauhoittaisi videoa siinä. Että mä saan sen livenä toimimaan sen videon. Mutta sitten kun mä ajattelin, että mä nyt voin lopettaa pelaamisen ja painan sitä niin kuin sitä nappia, niin kuin painan sitä, kun mä käydään katsomassa nyt, katsotaan se samalla tästä nyt sitten, kun kahvit on tuossa termeissä, noin. Niin sitä nappia, kun mä yritin, ensiksi mä tuolla vitosen ohjaimella tuolla vitosen nappia painoin tosta vitosesta, että mä saan nauhoituksen päälle. Ja sitten kun mä sain nauhoituksen päälle, mä siirryin suoraan tähän ohjaimeen, tähän PS4-ohjaimeen. Ja sitten kun mä yritin lopettaa sen pelaamisen, nauhoittamisen tällä ohjaimella, niin mä yritin painaa tosta share-nappia, share-jakamisnappia. Yritin painaa sitä, että lopettaisi videon jakamisen, niin ei onnistu. Ei sitä kirveelläkään onnistu. Ei onnistu. Se ei onnistunut millään sen napin painaminen, vaikka mä sitä painoin sitä nappia, että mä saan videon nauhoituksen päälle, niin se ei toiminut, se vaan piippasi koko ajan, että matan kuvan, se vaan rätki kuvia sinne, kun se tekee, että otan valokuva, otan videosta, kaappaa videosta kuva tai videota, kaappaa videosta kuvaa, niin se kaappaa kuvia koko ajan rätkittää sitä, miksi se niin tekee, on se kyllä, se, mä en tiedä, millä sen pystyisi lopettamaan, että mä menen normaalisti, jos mä pelaan, niin mä pääsen normaalisti katsomaan sinne sitä, että onko se kamera päällä vai eikö se ole päällä, niin näkemään se, jos mä nyt haluan tehdä live-pelaamista, mutta nyt kun mä pelaan VR-laseilla ja käytän nelosen ohjainta, niin se on eri juttu, kun mä käytän PS5 ohjainta ja pelaan peliä normaalisti, niin sitten mä näen sen. Kun mä painan nappia, niin se lähtee sinne hienosti. Mutta nyt kun mulla on nelosen ohjaajan käytössä, ja se vaan rätkyttää sitä, että ei pääse sinne valikkoon, niin mistä se johtuu, että mä en sinne valikkoon pääse? Että mä voisin lopettaa sen, kun mä joudun sitten sulkemaan koko pelin, ennen kuin jos mä lopetan sen pelin live-jakamiseen, live-pelaamisen lopetan, niin mä joudun sulkeen koko pelin ennen kuin mä pystyn laittamaan sen koko striimin kiinni, kun sitä ei voi laittaa erikseen, että sulje live-lähetys, kun se ei päästä sinne asetuksiin. Ei sitä kirveelläkään vaikka kuinka sitä nappia ränkkää painaa, se vaan rätkyttää kuvia
koko ajan sitä kuvaa, se vaan rätkyttää kuvia koko ajan, eikä päästä sinne asetuksiin, mistä se johtuu, että se ei toimi. Kertokaa sitten te viisaat siellä, jos olette pelanneet VR-laseja, nelos VR-laseilla, PS-vitosella olette pelanneet, jos olette pelanneet, niin mistä se johtuu, että silloin ei pysty kunnolla niihin asetuksiin, niihin videoasetuksiin pääse, että mä voin mennä sen kameraan kattoon, koska paljon mä oon liveä pelannut, paljon sitä on nauhoitettu liveä, ja sammuttaa sen sieltä sen kameran, sen live-lähetyksen sulkemaan sieltä sulkematta peliä heti kokonaan. Niin mistä se saadaan päälle? Mä sain sen onneksi päälle sen liven, onneksi sain sen liven, että mä pystyn pelaamaan niin kuin livenä tota VR-peliä, nyt kun se on niin huikeen näköinen se ykkönenkin livenä pelata sitä VR-peliä, niin miksi mä en pysty sitten sammuttaa sitä normaalisti? Kun ei pääse, niin ei pääse, valittaa koko ajan, että ei mene, ja sitten sinä paukkuu hermat niin saatanasti, kun sinne ei pääse, ja se vaan koko ajan rätkyttää, että ota kuva, kun se nappi on tarkoitettu sinne asetuksiin, pitäisi päästä yhdellä napin painalluksella, sä meet sinne ja laitat sen kameran sieltä päälle, tai laitat liven päälle ja laitat sille liven, sille videolle sen nimen, minkä niminen se tällä hetkellä se live on, mikä live sieltä nyt tulee, minkä niminen se on, ja ne perustiedot sinne, millä se löytyy, millä hakusanalla se löytyy sitten, niin ne, niin auta armias, kun sä haluat lopettaa sen liven, niin ei pääse, ei millään, se vaan tulee neliömuotoinen kuva, otettu kuva, se vaan ottaa kuvia koko ajan ja rätkyttää sitä, eikä päästä sinne asetuksiin, mistä se johtuu. Onko se tehty, että se ei ole tarkoitettu toi VR-pelaaminen PS-vitosella ei ole tarkoitettu sitä, että sillä pelattaisiin liveen, että sä voisit live pelata, niin onko se ei ole tarkoitettu varmaan siihen, vaan että sillä pelataan ihan yksinään eikä jaeta sitä live-pelaamista muille katsojille. Tarkoittaako se sitä, kun mä en tiedä tuosta vitosesta yhtään, mitä nelosessa toi, se on tehty neloselle, se toimii ihan loistavasti, kun sen sammuttaa, niin sen pystyy sammuttaa sen pelaamisen liven ja sammuttaa sen laittaa päälle. Se toimii siinä, nelosessa se toimii, mutta kun on toisenlainen konsoli ja toisenlaiset vehkeet, kun VR-laitteet on tehty PS4:lle, niin eikö ne sitten toimi PS5:ssä? Niin onko kellään kokemusta ja tietoa siitä, miksi se ei kunnolla toimi, se live aloittaa, liven aloittaminen on vaikeeta, niiden asetusten pääsy on vaikeeta, niin miksi se on näin tehty niin vaikeaksi, miksi se on niin helppoa kuin yhden napin takana, kun ne lupaa, että se on yhden napin takana, kun painat yhtä nappia, niin sä pääset sinne aloittaa live-lähetyksen, laittaa sille sen nimen, laittaa ne sinne, millä hakusanan se live löytyy sieltä, ja nämä, ja minne sä haluat sen, haluatko sä kuvata sen YouTubeen, haluatko sä kuvata sen Twitchiin, niin valitteen sen, niin miksi se on tehty niin vaikeaksi, kun se ei toimi tuolla VR ja Play VR-lasit plus PS4-ohjain, niin miksi se on tehty niin vaikeaksi, että se ei kunnolla toimi, niin mikä siinä mättää, miksi se on tehty näin huonoksi, mikä siinä on, onko se sen takia, kun se on väärän konsolin laitteita, niin se ei ole niin yhteen sopivuus sen takia. Siinäkö se on? Kun ne ei ole PS5:n omat VR-lasit, vaan PS4:n omat VR-lasit, missä on PS5:lle ominaisuus, mikä toimii niin kuin sillä, että sulla on adapteri siellä kameralle, ja sitten sä joudut pelaamaan toisella ohjaimella niitä VR-pelejä, kun ei vitosen ohjain toimi tuossa laseissa. Vai tarkoittaako se sitä, että se vaan ei kerta kaikkiaan ole yhteen sopivuus? Sekö siellä mättää? Kysynpähän vaan, kun haluan tietää, että miksi se ei kunnolla toimi. Mua rupesi ihmetyttää se jo eilisen aamuyön videossa tai live-pelaamisvideolla. Mä ihmettelin sitä, että miksei mä pääse pois sieltä millään, kun mä haluan sulkea pelin. Live-lähetys sulkeutuu, niin mutta mä en voi sitä sulkea normaalisti, vaan sit kun mun pitää sulkea koko peli, niin sit se sulkeutuu mun mielestä se livekin. Niin se mua ärsyttää, että mä en pääse saman tien sulkemaan sitä sieltä normaalisti nappia painamalla, mene sinne asetuksiin, sulje live, ja sitten
ja sitten sulje peli. Niin sen mä haluaisin tietää, miksi se ei vaan toimi. Mikä sinä mättää? Sen haluaisin tietää. Onko kellään kokemusta siihen, että olet testannut VR-laseja PS5:ssä ja pelannut PS4-ohjaimella VR-lasipelejä vai pelaatko sinä yleensäkään mitään konsolipelejä vai pelaatko pelkästään tietokoneella vai olet vai mikä tämän homman nimi on? Onko kellään kokemusta? Laittakaa viestiä ne, jolla on kokemusta. Vai eikö kellään ole kokemusta ollenkaan? Mutta ei tässä sen kummempaa. Sen mä haluaisin tietää, että miksi se mättää ja miksi se tollain tekee. Mikä siinä on, että se ei vaan kerta kaikkiaan tuo. Onneksi mä pystyin eilen tekemään liveä. Että mä olisi ottanut oikeasti, olisi vaan ihmetellyt, että miksi mä en oikein pysty sitten. Sitten mä olisin joutunut pelaamaan sen normaalipelinä. En VR-versiona, vaan siirtymään pelaamaan ton koko pelin tonne PS4:lle sitten pelaamaan ton Hitmanin, jos mä en pysty sitä pelaamaan kunnolla. Vitosessa, niin mä joudun siirtymään sitten pelaamaan sen ja lataamaan ne kaikki uudestaan sinne PS4:lle konsoliin, mutta sitten mulla ei taas levytila siellä riitä. Niin sit mä joudun poistelemaan sieltä pelejä, että mä saan noi kaikki mahtumaan sinne, kun ei levytila siellä riitä. Ei 500 gigaa riitä PS4:ssa pelien pelaamiseen oikein, mitä sä et saa kuin muutaman pelin sinne ja sun levytila on loppu. Muutama peli mahtuu sinne ja se on loppu se peli. Tai noi levytila loppu, kun se on niin pieni se 500 gigaa levytilaa. Se ei riitä yhtään mihinkään tiettyjen huippupelien pelaamiseen kunnolla. Ja niitten saveit ja lisämateriaalit ja kaikki lisät ja kaikki tämmöiset päivitykset ja kaikki muut. Ja nettiominaisuudet ja kaikki tällaiset, niin se syö sitä levytilaa niin uskomattomasti, että sinne ei hirveästi riitä pelitilaa ollenkaan. Näin. Mutta ei tämmöinen kysymys meikäläisellä herää kysymyksiä, että miksi se tekee näin. Se on omituista, että se ei vaan kunnolla oikein. Mä yritin painaa sitä moneen kertaan, mä lätkytin sitä nappia ja ihmettelin sitä, kun vaan vilahtaa, neljöruutu vilahtaa. Ja neljöruutu vilahtaa niin moneen kertaan, ainakin 5 vai ainakin 7 kertaa, kun mä sitä nappia painoin ja eikä toimi. 7 kertaa ainakin painelin nappia. Eikä päässyt valikkoon. Ja sit mä ihmettelin, että mikä tässä mättää, kun mä en valikkoon pääse. Näin, sulkemaan sitä. Ja silloin kun mä aloitan, niin se pitäisi mennä normaalisti sinne aloita ja kirjoitan nimi ja ne tiedot sinne. Ja sitten kun live loppuu, kun sä lopetat liven, niin sun pitää päästä sinne yhden kerran napin painalluksella sulkemaan se live. Eikä sitä vaan, että se ottaa kuvan ja rätkyttää sitä, että se ottaisi kuvan, vaan sinne asetuksiin pitää päästä. Eikä se päässyt edes PS5 ohjaimellakaan sinne valikkoon. Näin, tämmöinen tieto, mutta ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. No niin, just kerkisin lopettaa videoa ja laittaa videon tuossa koneelle, niin oli putkahti tonne ovella oli käyty koduamassa ja ihmettelin, että mikä siellä kuuluu ääniä ja kuka siellä koduaa, niin tuli tämmönen kortti. Tämmönen hieno kortti, oikein mahtava kortti tuli tämmönen, missä on hieno kahvikortti, vaaleanpunainen kuppi ja kaikki tommoista, hieno kortti. Ja tässä lukee, että kaikkea hyvää koronankin keskellä. Joo, terveiset vaan sinne sun korttien lähettäneelle. Terveisiä kortin lähettäneille ja hieno kortti kyllä tulee, kyllä hymy nousee korviin, kun katsoo korttia ja tommosta. Ja sit sieltä oli luikautettu vielä tämmönen suut makiaksi. Sukulaku tuli vielä tämmönen, sukulaku täyteen lakritsii. Kiitos siitä, putkahti tänne ja oikein mukavaa lauantaita sinnekin.